Voi pahus, nyt se paljastui. Näin se Marko Vanhanen täällä vaan pizzaa mussuttaa naamaa. Tää nyt paljastui. Mä ajattelin, että pieni paikkakunta olisi auttanut tässä. Mulla ne miljoonat siellä odottaa mätäneen pankkitilille ja äijä vaan täällä pizza-alueella. Ja muissa videoissa sit puhuu, että se jotain kouluruokaa muistuttaa, mutta tulkaa ottamaan totuus selville, niin totuus selviää. Ei kannata kaikkiin medioihin aina luottaa siellä kameran takana. Lukikaa sitä MV-lehtiä, sieltä se totuus löytyy. Ainakin sellainen totuus, kun te haluatte kuulla. Joo, ja videosta ei ainakaan näy sitä, miten pitkä sä oot. Sä oot niinku koripalloilijaksi ihan sopiva. Se on just se... Ilman, kun sä tänne Äänekoskelle päin tulit. Valettelee noin kameroiden näytöt. Huimon vahvistukseen. En mä mihinkään, ei kukaan tämmöstä 50 äijää kuule mihinkään pyytele enää tollasyötä. Joo, ei. Eläkkeellä pitäisi olla ja koripallosta tuossa vaiheessa. Mutta 50-selläkin on vielä elämää. Ehkä. Oli hyvää pizzaa tällä Poronissa siinä. Ei taas kerinnyt. Se on kun on aina niin nälkä, niin ei kerkeä kuvata siinä vaiheessa. Ja lapsilleni terveisiä. Toivottavasti löydätte tämänkin kanavan sieltä internetistä. Pysykää vaan hyvillä kanavilla lapseni. Että isällä ne kesti 30 vuotta. Että jos lähtee internetistä hakemaan sitä oikeaa tietoa, tai itse asiassa internetiä ei vielä silloin ollutkaan, kun iskä alkoi tuolla sähköisissä medioissa liikkumaan. Että silloin niitä valintaisen puhelinverkon välityksellä toimivia PPS-purkkeja. Mutta kun laskee sitä aikaa siitä 80-luvun puolesta välistä, niin 30 vuotta ehti hurahtaa ennen kuin isäkin vasta oppi, että jos hakee sieltä jotain matematiikan laskutehtäviä, mitä se opettaja on antanut, niin pysyy myös niässä, ettei sitä katsele puoleen yöhön saakka jotain Yle Areenaa ja sitten aamulla on kiukkunen koulussa, kun on tullut valvottua. No, nyt on hiihtolomaa saa vähän höllätä. Mutta... En tiedä, mulla on mennyt tää paasto ihan sekaisin. Nyt olisi pitänyt paastota koko... Mikä se tuhkasunnuntainhan se on. Niin joo, siitä lähtien. Viime vuonna mä onnistuin. Oli pelkkiä keittoja söin, mutta nyt on mennyt pieleen tää idea. Ja kyllä ruoka maistui hyvälle sitten pääsiäisenä, kun silloin vasta sai sitten syödä. Mutta kokeillaan nyt ainakin se viimeinen viikko ennen pääsiäistä paastota. Ollaan vaikka sitten ihan pelkkää vettä juodaan koko viikko. Joo, ei onnistu. Ainakaan meikäläisellä. Jos onkin jotain perussairauksia, niin ei silloin pidäkään paastota. Kyllä jos Tom Yum keittoa tekisi koko viikon, niin sitten se onnistuisi kyllä. Se on niin hyvä. Jättää siitä vaan rehut ja jättikatkaravut pois, niin pelkällä liemellä menisi. Joo, ei taida onnistua sekään. Kokeillaan viikonloppuna sitten nestemäistä ravintoa. Eihän tommoset Raamatussa annetut ohjeet, niin moni ymmärtää sen, että niitä ohjeita noudattamalla, mutta ne ohjeet on tehty niin kuin ihmistä varten, että ihminen ei ole tehty niitä ohjeita varten. Että siinä kannattaa semmoinen järki, tai jos on lukenut riittävästi Raamattua, niin sitten se avautuu se Raamattu oikeasti. Käykää ihmiset kirkossa, niin alatte tajuamaan jotakin. Oliko siis sä sanoit silloin kerran, että jossakin mun videossa olit kommentoinut ja sitten oli tullut joku kommentti, joku Johanneksen, joku säe siinä. Niin kato, kun mä en tiennyt, että kun mulle tulee pukkaa viestiä, jokuhan voi vaan esiintyä jonakin toisena. Niin sillä mä olisin pystynyt varmistaa sen, että oikeasti on kyseisestä henkilöstä kyse. Et kun ei tuolla internetissä siellä on miljoonia eri keinoja huijata toinen toisiaan. Niin onhan siellä joku semmoinen toinenkin Marko Vanhanen siellä YouTubessa. Jollain merkillä. Onko se pieni nolla, kun siinä on kohdalla. Mutta sehän selvii sitten, kun klikkaa sitä nimeä ja menee katsoa, että mihin kanavalle se johtaa. Niin se onkin sitten ihan eri kanava. Että kyllä se varmaan tulevaisuudessa menee vielä vaikeammaksi. Että joku varmaan hakkeroi munkin tiliin jossain kohtaa. Ja
Mutta sitä ennen mä voisin, jos haluatte ostaa, niin mä voisin myydä koko Marko Vanhasen kanavan jollekin halukkaalle. Olisiko joku 1500 euroa vaikka sopiva? 1500 euroa mä saisin uuden sähkömopon tai vanhaan sähkömopon uudet akut, niin kyllä mä voisin myydä sen koko kanavan. Ainahan sitä voi tehdä uutta videoa. Aivan. Jollekin mainostajalle hyvä tommoinen. Otat sieltä, valitset sieltä ne parhaat videot ja myyt loput. On mulla kopiot kaikista videoista. Niin justiin. Itse asiassa on tuplana. On se alkuperäinen video ja sitten on se editoitu video. On tuplana kaikki ne videot. Löytyy ihan semmosia pieniäkin kovalevyjä. Alle kikasia kovalevyjä on siellä varastolevynä vielä. Siinä oli tullut Pasi Viheraukasta yhteistyötä. Kuvataanko Anteroakin vähän se? Elikkä olet sä nyt Pasin kanssa ollut niin silleen? Jotakin se taas suunnittelee. Mä luulen, että kun ne puhuu viime videossa siitä Lapin reissusta, että kyllähän ne katsoi, niillähän kyllä ilmanen majapaikka aina kelpaa. Viimeiskin mulla oli se pesukone siinä. Mä yritin hoikutella, että Viheraho olisi voinut vähän jelppiä sen pesukoneen kanssa. Viimeiset portaat. Ei edes sitä. Tää on näitä lopun ajan ihmisiä, mistä Raamattukin puhuu. Että kaikki menee oman napa edellä. Ei niin kuin toisia paljon ajatella tässä yhteiskunnassa enää. Että kyllä mä toivon, että se ylöstempaus vaan tulisi mahdollisimman nopeasti. Sitten se olisi hyvä se... Mikä se on? Siis mulla semmonen pitäisi oikeasti perustaa semmoisen ensimmäisen ylöstempauksen jälkeinen seurakunta. Eli kun se ylöstempaus tapahtuu, ihmiset on ihan pihalla. Kaikki nämä ihmiset, jotka tekee oikeasti duunia, on paljon kristitympiä kuin semmoiset ihmiset vaan, jotka niinku puhuu siitä, mitä Raamatun pitäisi tehdä, mutta ei se toimi kuitenkaan sen mukaan. Niin heidät ensimmäisessä ylöstempauksessa nostetaan pois. Ja sitten nämä on ihan kuin ellun kanat tänne, mitkä hommat jää tekemättä. Niin tämä ensimmäisen ylöstempauksen jälkeisen aamun seurakunta, niin sinne olisi palvelimiin talletettu kaikki se hiljainen tieto, miten ihmiset oikeasti tekee sitä duunia. Eihän se ole lastenkaan tuolla päiväkodissa se duuni sitä, että luetaan kirjaa lapsille ja onpas nyt mukavaa, mutta siihen kuuluu sitä paskasta duunia, paskavaippoja laittoja, kenkiä, rapasten kengännauhojen sitomista. Niin kaikki se duuni, ei siitä kukaan ole kiinnostunut, mutta kun sitten kun oikeasti sitä tietoa tarvitaan, niin tämä justiin tämä ensimmäisen ylöstempauksen jälkeisen aamunkoiton kirkko, niin siellä se tieto olisi tallessa ja sieltä voisi sitten klikata ja ottaa selville oikeasti, että kuinka se homma niin kuin tehdään käytännössä, missä ei ole yhtään mitään krumeluureja päällä, että semmoinen on se. Ennustetaanhan sitä maailmanloppua aina, että se tulee aina. Eikä sitä nytkin ole keväällä ennustettu taas jälleen kerran. Joo, mutta sitä ennen tulee tapahtua paljon muita asioita. Kaikki ne aikaisemmatkin asiat pitänyt paikkaansa. Se on aina niin tulkinnanvaraista tuo, mitä Raamatussakin lukee. Niin, mutta sitä pitää lukea, rukoilla ahkerasti, että se Raamattu avautuu. Esimerkiksi jos sä et nuku, valvot viikon, luet jotain yhtä kohtaa, niin varmasti kuule alkaa avautua viikon kuluttua, kun pidät hammastikuun, pidät silmiä vielä auki, niin siinä kohtaa se kuule kummasti tälleen kun lukee, kuule minä tuon vielä selvitän, niin kyllä varmasti alkaa avautua eri tavalla, jos luet sen vaan kylläisenä ja napa täynnä ja kaikki on hyvin. Niin, kun ihminen lähtee sinne autiomaan, niin siellä sitten ei muuta ole kuin se Jumala. Ja siihen on sitten luotettava. Nythän me luotetaan tässä meillä voisi lähteä vaikka Konginkankaalle. Niin, tässähän me luotetaan, että lämmityspatteri toimii niin kuin minuutti sitten ja valot pelaa. Ja... Eli mehän niin, tämä on uskovasti kanssa. Mä en itse siis silleen, mä oon ihan tämmönen tavallinen pullia, niin itse olen, että mä en kuulu minkä uskolla komppaniintalle. Että niin, moni asia on nyt niin pitänyt paikkaansa. Justissa niin kun se Raamattu on kirjoitettu, niin on tapahtunut ja toteutunut ne asiat. Niin kuin mikä? Tähän mennessä näitä. No mikä? Sano yksi esimerkki. No mä luulen, että seuraava Raamatun
viimeisin tieto, mitä sieltä voisi olla odotettavissa, mitä moni on jo profetoinut. Esimerkiksi Leo Merler maanantaina saarnassa, niin hän piti nyt tätä vuotta sinä vuotena, jolloin tulee tämä uusi kansainvälinen rahajärjestö. Eli se alkaa, Kreikkahan on jo periaatteessa konkurssikypsä, sitten kaatuu Saksa ja sen jälkeen on viikko aikaa yhdysvaltalaisilla, että ne voi tyhjentää tilinsä. Ja sitten kaikki loppuu. Sitten ihmiset ottaa käteensä tai otsaansa sen merkin, että poistuu, tämä rahasysteemi ei vaan toiminut. Uusi tämmöinen maailmanlaajuinen rahasysteemi. Sitä monet profetoi tuolla, että ainakin Leo Meller profetoi. Eli tämä kansainvaellus, se on toteutunut, mikä on ennustettua. Se on ennustettu Raamatuksessa, että tulee ennen lopun aikojen kansainvaellus tulee. Joo, mutta siis, ja nyt se on tullut se kansainvaellus. Niin, mutta säkin näet kuule tätä niin kapea-alaisesti tätä asiaa, että kuule kansainvaelluksia on ollut maailmanhistoria täynnä. Ei tämä ensimmäinen eikä viimeinen ole, että niitä on ollut aina. Ei se ei ole mikään uusi juttu. Mutta tämähän nyt, ihminenhän on tuhoamassa pikkuhiljaa tätä planeettaa ja Kyllä. ilmastonmuutos saa aikaan sen, että noin viljakasvien ja elintarvikkeiden kasvupaikat muuttuu, kun autioituminen laajenee ja vedenpinta nousee, niin se on vielä pientä tämä kriisi sen rinnalla. Sitten kun oikeasti taistellaan niistä ruuista, kun tulee niin rankkoja aikoja, että ihmiskunnasta ei ole kuin rippeet jäljellä. Ihan mitätön. Meitä on 7 miljardia ihmistä nyt täällä maapallolla haahuilemassa, mutta väestö saattaa supistua ihan alle miljoonaankin. Ja niin vähän ihmisiä voi jäädä jäljellä näitä kaikkien sotien ja kriisien jälkeen. Ei kannata rannikolta ostaa ainakaan maata. Niin, mutta kun puhutaan myös siitäkin, että tapahtuu hyvin suuria luonnonmullistuksia. Se mikä voi olla nyt merta, niin kun maanjäristys tulee, niin sieltä voikin pukkaa kauhean saari, mikä on kilometrin korkeuden. Että ei sekään ole ihan varmaan. Edgar Cayce ennusti muun muassa, että Suomi ja Pohjoismaille tapahtuu niin kuin silmänräpäyksessä joku ihan älyttömän suuri niin kuin katastrofi. Se ennusti se ajankin, mutta se ei ole toteutunut siinä ajassa, minkä Edgar Cayce ennusti. Mutta kyllä mun täytyy lähteä naputtelemaan tietokonetta, mulla taas niin höyry on päässä. Siinä kun pittiä pistää pitin perään, niin ei ole aikaa ajatella maailmanlopun melskeitä ja sielu rauhoittuu. Ja kaikki näyttää niin mukavalta päässä. Mutta kun maailmanloppu tulee, niin sitten se tietokonekin sammuu. Ja kaikki pimenee. Eihän se nyt niinkään ole. Mikä tää on tää, kun se on se lihasrappeutumaa sairastava tää... MS. Ei. Mikä sen miehen nimi on? Sehän on, kaikki tiedehän uskoo häneen. Mustat aukot. Niin se Hawkins. Hawkins, Stephen Hawkins. Niin häntähän luetaan kuin mantraa tuolla. Mikä se suomalainen se on, silloin semmoinen parta on, ja sehän kanssa on niinku ateisti omasta mielestään. Se suomalainen hemmo. Niin sehän oikein toistaa niinku mantra Stephen Hawkinsin ajatuksia. Niin Stephen Hawkins justiin oli kehittänyt uuden teorian, että kaikki tieto, vaikka musta aukkoonkin joutuu kokonaisia aurinkokuntia ja kokonaisia galakseja, niin se tieto kuitenkin kuulemma jossain pilvessä vielä elää, ettei se tieto ole niin kuin hänenkin mielestään niin kuin katoamatonta. Että mikä valo vai Osmo J. Valo vai mikä se miehen nimi on? Ei kyllä sano mitään. Eikö siinä muista? Ei. Varmaan muistan sen, kun lähden tuossa polkupyöräilemään raittiissa ilmassa. Tää justiin tää hiilidioksidipitoisuus saa sen, että ihmisellä toimii järkikään kunnolla ja lihoa. Ja... Et jos ensimmäinen, ainakin jos me pidetään sitten messu siinä meidän
ensimmäisen ylöstempauksen jälkeisen aamunkoiton kirkossa, niin me tarjotaan seurakuntalaisillemme ilmaa, joka sisältää hiilidioksidia 260-280 miljoonasosaa. Se on sitä ilmaa, missä Jeesuskin sai näin hienot järki pelasi ja ajatus toimi. Niin ei tämmöisessä 400 miljoonaa osassa sisältävässä ilmassa niin ihmisellä järkikään pelaa. Sitä pitäisi seurakuntalaisten tarjota. Että varmasti tulisi nuorempaakin väkeä kattelee Jumalan palveluksia, kun mainostettaisiin, että on Jeesuksen aikaista ilmaa tarjolla. Koska sehän oli hyvin myynyt tämä norjalainen firma. Ne oli pullottanut sitä raikasta norjalaista vuoristoilmaa. Myynyt, oliko se joku 10 000 purkin erä Japaniin. Ne oli myynyt sitä. Ja oli tullut uusi tilaus. Ja toistakymmentä purtiloa on uudestaan tilattu. Hapen myyntikin, tai ilman myynti. Siellä on semmoista, tunnistatko kappaleen? Sun vuoro kuvata. Älä paina sitä nappulasta. Tuohon täytyy vastatakin tuohon soittoon. Joo, olen. Ai, ei se vastannut. Eikö täällä saa teen vissiin ainakin kahvin varmaan jälkiruoista? Oletko sä täällä syömistä? Oli. Mä oon kaikilla kahvilla on. Ei mulla mitään asiaa. Markon kanssa ollaan rehveillä täällä nyt Boronissa. Niin. No mun toiset reffit Äänekoskella. Sille ensille treffiehdokkaalle, niin mitäs tästä on aikaa? Onko tästä 5 vuotta aikaa? Ei kovin usein täällä Äänekoskella näitä reffejä ole. Eikö sulla eilen ollut joku rehvi Suomessa? Eilen oli tuossa oikeusaputoimista tapaaminen. Ja hyvin varovaisesti suhtaudut meihin. Me ollaan niin pelottavia ihmisiä Antaramissa. Miten sä oot onnistunut hajottaa tuon näytönkin? Se oli jossain takataskussakin jotenkin. Eikä, kun mä annoin sen kaverille, että kuvaa, niin sehän puotti sen lattialle. Onkohan tuossa kuvan vakausohjelmaa? Mun pitää sytkyä samaan tahtiin, kun toi Arton käsi menee tossa. On siinä YouTubessa se. Niin, ei oo katoko rapulaa. Ei yhtään heilu toi vedenpinta. Joskus on semmonen kahvikatari, että käsi vispaa, mutta... Et täysin työkikäinen ihminen on, että eikö nyt Suomesta pitäisi hommaa löytyä? 1 000 € maksetaan siitäkin kun per nokka, kun maahanmuuttaja taustainen ihminen lähtee takaisin kotimaahan. Valtio maksaa, mutta minä en saisi 57 € lasten tapaamiskuluihin. Kyllä hyvin menee Suomella. Miksei kukaan puhu Kai-Erik Relanderista, joka maksoi Saksaa 57 miljardia markka-aikana. Ja sitten Boshumin kännykkätehdas, Nokia maksoi sinne karseet summat per työntekijä. Niin kaikki tää vanha ollaan kokonaan unohdettu. Rötösherrat kurja, ne Nokia-renkaiden miljonäärit kanssa. Suomen valtio 33 000 € maksaa eläkettä jonnekin, minne se nyt Portugaliin muutti. Niinpä niin. Joo. Lähdetäänkö tekemään polkupyöräilyvideoa? Otetaan sitä kahvia ensin, jos sitä sais. Saa tai ei. Tiskillä varmaan sitä on. Otetaan sinne. Nyt voit sammuttaa. Antaisikohan se mulle tietää, jos se vaan